ethän aio nukkua koiranunta. Niska ja pää tarvitsevat pehmeän ja hyvän tuen laadukkaan yöunen takaamiseksi. Vaahtomuovia ja polyesteriä ei kannata enää ajatella. Suhtaudu varauksella kehnoihin tyynyihin. Koska nyt on uusi, varma tapa saada hyvä tuki ja nukkuminen tuntuu entistä miellyttävämmältä. Ikivanha itämainen salaisuus on jälleen löydetty. Nyt tarjoamme parasta, mitä niska ja pää kaipaavat. Se on Sobakava-tyyny. Entiset tyynyt eivät sopeudu vartalon mukaan, eivätkä ne vähennä pään kuumuutta, joten nukkuminen ei tunnu mukavalta. Sobakava-tyynyn täyte on toista kuin polyesteri tai vaahtomuovi. Ja mikä parasta, Sobakava-tyyny edistää rauhallista unta, josta herättyään on reippaampi, täynnä energiaa ja valmis uuteen päivään. Sobakava-tyynyn salaisuus on sen hyvässä täytteessä. Se on 100-prosenttista tattarin kuorta. Kun tattarin kuoret joutuvat kosketuksiin kosteuden kanssa, ne käpertyvät kasaan ja saavat aikaan tyhjän tilan, jossa ilma pääsee vaihtumaan. Ilma vie mennessään kuumuuden ja kosteuden. Käytä Sobakava-tyynyä työssä, autossa tai polvitukena. Älä hyväksy korviketuotteita. Tämä on alkuperäinen Sobakava. Tyynyjä on myyty jo yli 400 000 kappaletta. Saat lisäksi silmiä hellivän Sobakava-silmätyynyn ilmaiseksi. Tämän tyynyn täytteenä on käytetty pellavan siemeniä. Täyte auttaa laskemaan silmän ympärysten turvotusta. Soita heti TV-shoppiin ja tilaa ilmavat Sobakava-tyyny. Älä siis nuku enää koiranunta, koska tarjoamme parasta, mitä niska ja pää kaipaavat. Ikivanha itämainen salaisuus on jälleen löydetty. Hanki Sobakava-tyyny ja nukkuminen tuntuu entistä miellyttävämmältä. Lääkäriaseman 4 vastaanotolla selviää tänään, miten ultraääntä käytetään sikiödiagnostiikassa.